No niin hei, tää menee jo melkein siitä, että mä saattelen sua unille, hei, come on. No niin. Meillä on vaan jumalaisempaa ystävyyttä, siinä saa rikkoa säännöt, vaihtaa puolisoja, palata jos on ikävä, eikä syyttä, niin. Mä en lähde täältä tappamallakaan vieläkään, ei näköjään oo kovin kova haippi sielläkään. Pelastin henkiä yhteen aikaan huolella, en koskenut enempää amfeja, jumalat on puolella. Noin. Hei, täällä menee jumali, hei mukana. Kallista puuhaa vaan luoda tää meille, annan tälle koko elämän ja näytän teille. Saisko kuulokkeja siinä matella? Sä tiedät hei mistä puhun, niinku tiedät. Hulluuden puolella käynti täysin tietoisesti, opetti mua matkallani jo, ja psykoosi vuoden lähes kesti. Ja tää on se paikka mihin pääsee. Korvaniemi meni sirpaleiksi ja amnesian keksi siksi. On siellä käynyt Eminem, mutten kerro miksi. Jatketaan tosta jutusta. Joo. Tarviin mä matelan mielen vuoksi psykiatrit ja piikkejä, näihin en luota enää, ku juoppoihin ja myssypäihin. Se level miss on koiria ja pitää pidellä, menee jäihin. No niin, kato, me pideltiin toisiimme mielellä. Tyhjensin sivuhistorian, menetin pääsyn artistitilille. Matelan YouTube jää näin, enkä voi mitään sille. Hei, mut vielä kerran voi nostaa, mä lupaan. Kuoleman keksinyt sekopää, halus vaan rajata lifea vähän. Mä juttelin sille meditaatiossa ja tuon tän jutun tähän. Nää on kovia tasoja, nää on tosi hei, kovia tasoja. Hei, näillä mennään sitten. Noin. Kokeilkaa yllä. Niin. Hei, älä lue toi mediaa. Enkä mä hoida täällä kenellekään, ees itelleni kamaa. Kato ku silloin tää on aina tuota samaa. Poliisikin riittävän syvällä tutkimassa itteään. Meikä näitäkin ruokin elämän litteään. Noin, hei. Lennetään mielellä. Sitten vähän tuitui juttuu. LSD-piikki tessu kävelee vapaana ja flippaa, pettää ja jättää niin et kaikki kippaa. Ei saa hoitoa vaikka koitat ja hädän tulee, sit aina matelalle soitat. Ota kiinni. Yllättäen mun murrosikäinen tajus ja lähti se vaan, kun tää jäbä on kans melkoinen tähti. No niin hei, piikkis leittää. Et sä silti puoleen miljoonaa euroon sano mulle ei, kun itse sitä multa pyydät. Tai miljoona mieli, sulla. Mä näen, ja tyylissä on vaarallinen. Mut silti me nähään siellä. No niin, siellä nähään. Kaikki. Älä silti tee täällä murhaa. Muuten koko sun olemassaolo on turhaa. On turhaa. Miten joku osaa muuttua noin nopee ja niin paljon mulle? Tullu silti loppu sille mun ihailulle. Ei mut saa rakastaa aina. Kaikella tavalla aina. Siitä ei voi suuttua. Ei kaipaa, mä sua hei myönnä. Noniin. Siitä et rakastaa, siitä ei voi suuttua. Jos mä olisin sanonut, että ei vaiheta TV:tä subuun, ei jos mennyt rahat niille, ois tää vielä. Etkä luotta siihen pupuun. Mulla on sydänsakrat kaikki, energiat mun jäpille aina. Vaikka ne haavoittaa mua ja käy päälle, ei sekään paina. Ei, että tää on sulla. Jää tähän oli eka varoitus ja tästä tulee toinen. Annatte mulle lääkettä vaan hätätilassa. Niin on matella, hähää, jou. Aikamoinen. Mitä niin piikkeihin, hei. Niin, please. Tuntuu kato mussa silloin. Tervetuloa katsoa mun uutta dokkaria. Mä oon päättänyt, että kaikki mitä mä oon YouTubessa tai muutenkin niin luvannut tehdä, niin kyllä ne kaikki katsotaan ja se, että tässä niinku mennään ihan oikeasti niinku pidemmälle. Et onhan se aika moista niinku sillain kaiken tämän niinku samalla myös vihaamisen keskellä, niin olla sit silti niinku se artisti, joka koko ajan hymyilee ja niinku jaksaa painaa siitä huolimatta, että jatkuvasti jengi epäilee niinku just, että et niinku, et onko mulla kaikki ok ja tälleen. Niin. Voi. Mä oon nyt tänään laittanut
eduskunnan oikeusasiamiehelle, oikeusministeriöön, tällaisiin edelleen vieläkin siitä, että 3 vuotta sitten mä olin pakkohoidossa. Et siitä on niinku jaksanut mesota edelleen. Ja mä teen sitä just siksi, että se kans niinku menee niin syvälle, että et se niinku on sitten käsitelty se asia. Ja mä voin tulevaisuudessa olla vapaa ja hyppii niillä lavoilla ja elää täydellistä elämää. Et sitä mä niinku tavoittelen. Tällä hetkellä mun YouTube näyttää aika hyvältä, että mulla alkaa olla tässä niinku aika hyvin niinku katsojia ja seuraajia. Et kyllä mua vähän jännittää tämä, mutta aika hyvin tämä menee ja aika pienellä vaihteella me kuitenkin vielä ajetaan. Et silleen. Joo, mennään katsoa, mitä mä oon saanut aikaa. Mä oon tässä just lähdössä vähän isommin, että mutta ajattelin vaan, että näin kun videopäiväkirjaa tehdään, niin mä vähän kerron, että missä mä oikein meen. Mä oon hypännyt nytte. Mulla on tällainen paikka, missä mä voin olla täällä pohjoisessa ja täällä on ihan hyvä ottaa ihan rauhassa ja chillata vaan. Ja luulen, että vaikka mä vähän ehkä omalla matkalla onkin, niin tätä on kuitenkin muillakin ihan mukava seurata. Ja mä nyt ajattelin, että mä avaan tätä juttua vähän. Mennään katsomaan, missä käytiin äsken. Mä näytän teille.